Kööpenhaminassa katosi yksi kortti. Kööpenhaminassa? No, mutta sitten se löydettiin ja se palautettiin Suomeen. Mä olin ehtinyt hankkia väliaikaisen ja uuden kortin. Joo, mulla on samanlaisia tapauksia. Mulla oli kolme korttia. Ja mä menin pitää sanomaan sen, niin jumalista. Mikä jätkä sä oot? Sä oot kohta kaapissa. Kato. Ei se kuitenkaan pistänyt mua kaapissa. Joo, mä en oo koskaan ollut kaapissa. Muita olen ajanut kyllä kaappiin. Kyllä mä olen kaapissa ollut. Mä en oo ikinä ollut. Ja mä menin sitten, kerran mulla oli kerran 2 passia. Mä menin taas valittamaan, että en mä tiedä mitä mä menin kännipäässä valittamaan. Niin ne leikas saksilla. Mä sanoin, että jumalaut, hyvää passia leikattiin. Sä sanoin, että sulla on toinen. Mä sanoin, kun sitä ei ole. Niin ne leimas, taas löi leimas. Ja teki mulle uuden passin. Kun ne teki mokaa, kato. Onks toi koulu noin helppoa? Ei varmaan ole helppoa. Jos me mentäis sinne, niin me ei pääsisi rappusi ylös satana. Me ollaan niin... Apukoulussakin mä jäin luokalla. Ja lopun ne kyllästyi ja hylkäs minut. Mitä sä sieltä sait? No se on se piti selkeä, niin kuin Kyllä me osataan mekin läppää heittää. Ylioppilas apukoulu. Joo, ylioppilas. Ja onks te ootte tuo koulussa tietenkin? Joo. Me ei ole painettu jo tää elämäntyö loppuun. Missä lukee kauheita tekstejä joka puolella, että tupakointi kielletty 100 kilometrin säteellä ja mitä kaikkea siellä on. Ja joku, joka on tehnyt tämän, mä kerran lukemassa, että saa 500 €, jos kertoo kuka teki tämän roman jutun. Ja mä en nähnyt mikä helvetti siellä oli. Tuli sieltä ussu jotain pikkusen joku piirtänyt. Mä ajattelin mitä helvetti, onks joku rehtori vai joku kusiaivo satana. Meitä ei saisi päästä kouluun. Ei. Me ei sanottais heti Rexin suorat sanat halte minuutti. Juu, se on aika nopeasti. Onko se Rexi, kun se on keksinyt vai? Kyllä varmaan. Joo, voi jumalauta. Se on ihan nätti. Ja mä katson sitä, se on nätti. Minkä teille Rexi ei ole koskaan nainen? Mistä se johtuu? Meillä on Rexi nainen. On vai? Joo, no sillä ei paranne sanoa mitään. Ei. Millä perusteella? Ei. No voisin nyt tietenkin sanoa, mennäänkö katsomaan tonne liiterin taakse vähän. Meillä oli kotitalousopettaja ja me käskettiin se heti puuliiteriin. Tuo Nummipusulas. Siellä oli vielä puuliiteri. Juuri puut heilu ja alkopino. Niin se oli hiljaa ja antoi 10 minuuttia. Mä muistan levyt saada kuumaksi, että saa ruoan lämpimäksi. Tää on tosiaan asia muista. Kuule, mä olin Könsyaika Upiniemessä sitten niin... No sen mä uskon. Oliks teitä laivaa, kato, oliks se upponut jo ennen kuin... Kuule, mä olin rantapyssyssä. Niin se ylikäisesti elokato, niin se oli semmoinen tapa, että se vei nurkan taakse ja antoi turpiin. Ja sit se vei kerran semmosen pienen kaverin sinne, mikä oli tosiaan nyrkkiileilusti, niin sieltä tuli se pieni kaveri ja Elo oli makas sen selällä. Ja siellä oli semmoinen tapa, että taakse poistui ja mereen saakka. Ja sitten sanoi, että ennen kuin meri jäätyy, niin hymy hyytyy. Ja musta ei koskaan hymy hyytyy. Oli meitä sama kaarti patallisena. Meitä piti kerran, niin kapteeni huusi, että poistukaa täältä äkkiä merelle. No, joku vääpeli huusi, että eihän meri ole edes jäässä. Uikaa! Uimapuku päällä. Niin oli tämmönen lokakuun päivä, niin kukaan ei lähtenyt uimaan. Niin putos, Elo putos sitten pikkuinen nyrkkeilijä. Jumalauta, tässä on seksi niin paljon, että tiedätkö sä mitä meitä on pakko Elo mennä teki sitä... virheen, totaalisen virheen, niin hän ei tehnyt mitään helpotusta asiasta sitten katsomaan sitä naista. Ei sitä saa mennä könsyyn hakkaamaan tosta. Mutta se oli niin vanha! Ja musta se oli aika pieni kaveri. Siihen voi saada sydänkohta. Se oli nopea nyrkkeilijä, se oli kärppäsarjalainen, joka tosta, niin se oli pyyhkässyt Eloon. Sitten tulee sieltä, ja mä ajattelin, että Elo tulee sieltä, vittu Elo kun tullutkaan sieltä, vaan se pikkuinen kaveri tuli sieltä, Elo makas seljalla ja patteri, koulutuspatterin nurkan takana, se vaan Elo makas siellä, ja sitten persillä Elosta oli putonut. Meillä oli kapteeni Pauno Komppalian päällikkö, ja kun me saatiin päivärahaa, niin se oli elites siellä ravintolassa, näin käden leviä.